No niin, mitä jos me aloitettaisiin sitten perusasioista, ja mä ajattelin sellainen juttu, mitä moni miettii, on veden virtaus ja virtauksen määrä. Eli minkä kokoiset pummut pitäisi olla akvaarioissa ja näin. Tässä on yksi pumppu takana, joka pyörittää tätä vettä. Ja sitten se valuu ylivuotona. Tässä altaassa ei ole erillisiä kiertovesipumppuja. Ja tietenkin se onnistuu tässä oikein hyvin, koska tässä ei ole sellaisia elukoita, jotka tarvii oikein paljon virtausta. Kun taas tässä altaassa niin tarvitaan paljon enemmän. Aikoinaan niin oli sellainen sääntö, että jos on SPS-koralleja, niin 20-kertainen virtausmäärä. Eli jos meillä on 700 litraa vettä, niin se olisi niin kuin 14 000 litraa. Nykyään käytetään paljon enemmän. Mutta tietenkin se virtauksen suuntakin, tai mihin sen suuntaan, niin se vaikuttaa siihen, että suoraan koralliin niin ei kannata suunnata mitään hirveitä virtauksia, se ei tykkää siitä. Tietenkin joku ihan pinnalla elävä porites tai joku tällainen, niin sietää sen. Sitten tietenkin jos on pitkä allas, niin sitten se vesi pitää liikkua myös siellä toisessa päädyssä. Ja tässä on myös nyt sellainenkin juttu, että se veden pitää liikkua joka puolelta, että siellä bakteeristot saa hapekasta vettä. Ja jos ne ei saa, niin ne tukehtuu ja kuolee. Sitä nyt harvemmin tapahtuu, mutta se on hyvä tietää. Esimerkiksi sähkökatkoaikana, niin jos on oikein lämmin kesä ja näin, niin se on jokunen tunti, niin alkaa happi häviämään vedestä. Ja se ei ole hyvä juttu. Silloin alkaa kaikki kuolemaan pikkuhiljaa. Nykyäänhän on suurin osa näistä kiertovesipumpuista eli striimeistä, niin niitä pystyy säätämään. Ja se on äänikin on siis jos on iso pumppu ja sen saataa pienemmälle, niin sen pumpun ääni, se moottoriääni on pienempi, siis sitä ei edes kuule. Kun taas et ostaa liian pienen pumpun ja käyttää täysillä, niin sen kuulee. Ja varsinkin tuolta kaukaa tulevat, sanotaan nyt, että kaukaa tulevat kiinalaiset, niin ne ulisee enemmän, jos niitä ajetaan täysillä. Niin. Tää on nyt myymälästä, niin täällä nyt ei kuule tätä mekkalaa tai ulinaa. Mutta näin. Tässä nyt lyhyesti, että laittakaa kommentteihin sitten, jos mä ajattelin seuraavaksi ottaa jonkun taas perusasian, niin saadaan nämä perusasiat kuntoon ja sitten voidaan mennä eteenpäin. Kiitos kuulemiin ja näkemiin.